olisi hirveän tärkeää on se, että meidän lapsille ja nuorille yleisesti ottaen puhuttaisiin paljon enemmän alkoholista ja päihteistä, että se ei olisi sellainen epämääräinen asia, joka sitten kuuluu sinne aikuisuuteen, vaan että he saisivat kysellä, miettiä, pohtia ja käydä sitä keskustelua tämän teeman ympärillä, jota he kuitenkin käyvät keskenään, miettivät, etsivät internetin ihmeellisestä maailmasta erilaisia ajatuksia, että me aikuiset uskallettaisiin ottaa se keskustelu vastaan ja käydä sitä meidän nuorten kanssa. Mä yritän pitää lapsiin sellaiset välit, että oli aihe miten vaikea tahansa, niin että ne uskaltaisi kuitenkin kertoa. Mun mielestä pitää puhua, Ennen vanhaa lapset pyöri pöytien alla ravintoloissa ja ne menkää nukkumaan ja olkaa hiljaa, täällä ei saa nukkua, lapset turpa kiinni. Oli niin monenlaista ja niin paljon niin kuin selkeästi sitä, mutta se, että millä tavalla lapsia ahdistaa tai pelottaa tai tuottaa liikaa kysymyksiä, niin kyllä eihän se ole kiva ajatus ollenkaan, että jos kielletään tai suljetaan pois. Me ainakin ollaan vaimon kanssa puhuttu siitä, että huomasitko, että ne katteli, kun istuttiin iltaa. Ne kuuntelee juttuja vähän siellä toisaalla ja sitten niin kun myöskin se, että jos on vaikka tuttava perhe käymässä kylässä ja sitten istutaan pitempään iltaa ja lapsille se on tosi kiva kuunnella vanhempien juttuja. Mutta jos siihen liittyy päihtymystä, niin voi olla tosi monta asiaa, mitä pieneen mieleen jää siitä. Että siitä pitää pystyä puhumaan kanssa. Aika monella meistä aikuisista on semmoinen käsitys, että lapset eivät huomaa tai lapset eivät näe tai lapset eivät kuule, lapset nukkuvat ja sitten kuulee usein sitä, että lapset eivät ymmärrä. No sehän ei pidä millään lailla paikkaansa. Lapset itse asiassa kuulee aika paljon ja näkee vielä enemmän ja jonkin verran he jopa ymmärtää. Ja se, mitä he eivät ymmärrä ja me aikuiset ei selitetä, niin se on heille pelottavaa. Sitten jos mä ajattelen niin kuin vaikka lapsia tänä päivänä, niin meidän lapsia ja niiden kavereita, jotka on varsin valistuneita myöskin, koska meillä puhutaan paljon alkoholismista. Niin, ja tavallaan se on niin kuin kaurapuuroa se asia meillä. Niin lapset tietää, ne on käynyt luennolla, ne tietää, ne osaa tunnistaa. Se ei ole mikään tabu meidän perheessä. Että myöskin se on ollut ihanaa, että me ollaan niin kuin jotenkin päästy siihen, että me ollaan saatu se siihen pisteeseen, että siitä voidaan todella avoimesti jutella. No mun ei ole tarvinnut lasten kanssa kauheasti ehkä käydä semmoisia keskusteluja siitä alkoholista, että ne tulee niin kuin siinä tilanteen mukaan, että lapsethan kysyy aika suoria kysymyksiä. Että lähinnä mun omat lapset on kysynyt vaikka, että kuinka vahvaa toi viini on ja mitä eroa on kaljalla ja viinillä. Tai tämmöisiä, että niitä kiinnostaa tuossa vaiheessa aika konkreettiset asiat. Et mun mielestä se olisi aika jotenkin päälle liimattua, että jos mä niin kuin sanoisin, että nyt meillä on tämä kuohuviini tässä ja tämä on aivan normaalia, että juomme. Musta on parempi, että se on vaan siinä vieraiden kanssa kuohuviinilasi, eikä siitä tehdä mitään numeroa. Tai että sitä ei tarvitse selittää. Mutta tietenkin, jos lapsi kysyy, niin sitten vastataan. Meiltä usein kysellään sitä, että voiko lapsen kanssa mennä alkoon tai pitäisikö vanhempien ostaa alaikäiselle nuorelleen alkoholia tai voisiko nuori mahdollisesti maistaa alkoholia kotona tai vastapainoisesti ehkä myös sellainen ajatus on, että meiltä kysyy vanhemmat, jotka eivät juo itse alkoholia, että pitäisikö heidän vähän juoda, jotta siitä ei tulisi joku tämmöinen mörkö sitten, kun sitä lapsi ei alkoholia näe. Ja itse en henkilökohtaisesti suosisi tällaista maistattamiskulttuuria ja myöskin alkoholin ostaminen alaikäiselle ei ole laillista, mutta antaa myös äärimmäisen ristiriitaista viestiä. Samalla annat myös nuorellesi niin sanotusti luvan käyttää alkoholia. Vanhemmat, jotka miettivät sitä, että tulisiko heidän juoda, jotta lapsi sitten saa niin sanotun normaalin kuvan alkoholista, niin tätäkään en osaisi kyllä suositella. Ajattelen, että tärkeämpää on jälleen kerran puhua sen nuoren kanssa, että äiti tai isä, että meillä ei käytetä, mutta joissain perheissä käytetään, ja että käytäisiin se keskustelu siitä. Että ei kenenkään tarvitse juoda alkoholia antaakseen toiselle jonkinlaisen esimerkin. Siis kokeilut ja kaikki ei niitä pysty estämään, mutta me ollaan pidetty kiinni siitä arvosta, että alle 18-vuotiaat ei juo. Ei. Ja että me ei missään nimessä niin kuin haeta eikä hankita mitään päihteitä.
vanhemmalla on hirveän keskeinen rooli silloin, kun nuori lähtee kokeilemaan mahdollisesti alkoholia ja saapuu esimerkiksi päihtyneenä kotiin. Ja siinä olisi niin kuin todella tärkeää, että vanhempi laskisi vaikka 50, että pysyisi malttia rauhallisena ja ottaisi lapsen vastaan tai nuoren. Ja siinä tilanteessa ei ole ehkä tuloksellisinta asioista keskustella, vaan katsotaan, että nuori on siinä kunnossa, että pääsee nukkumaan eikä ole hätää eikä vaaraa siinä. Ja sitten ehkä seuraavana päivänä keskustellaan asiasta ja siinäkin sitä nuorta kunnioittaen, eli kysyen hänen ajatuksiaan, kuunnellen sitä, mitä nuori kertoo tapahtuneesta ja ajatuksistaan. Ja aikuinen voi siinä tilanteessa kertoa omat ajatuksensa ja huolensa ja sen, minkä takia tästä asiasta on nyt tärkeää keskustella ja sopia, että miten jatkossa toimitaan. Että tärkeää on semmoinen nuoren kunnioittaminen siinäkin tilanteessa, kun ehkä saattaa omat tunteet myllertää ja huoli helposti syö tilaa. Aika monissa asioissa, missä me aikuiset mietitään, että miten me voitaisiin vaikuttaa tai mitä me voitaisiin tehdä, jotta meidän lapset ja nuoret oppis toimimaan ehkä toisin tai toisissa asioissa samoin kuin me, niin me mietitään hirveästi semmoista teknistä puolta ja kuinka me voidaan opettaa ja mitä me voidaan sanoa, mutta kyllä se vielä tärkeämpi on se meidän oman esimerkin näyttäminen. Että me näytetään meidän omalla esimerkillä, että millä lailla esimerkiksi tunteita voi käsitellä, tunteista voi puhua, millä eri tavoin voi iloita, surra tai purkaa ahdistusta. Me näytetään itse käytännössä, miten tässä elämässä pystyy vastaanottamaan erilaisia hankaluuksia ja esteitä ehkä paremmin kuin päihteiden avulla. No kai ne nyt sitten taas niin näkee omissa kaveriporukoissa, että kyllähän se sielläkin tehdään niitä valintoja, että missä vaiheessa. Ja kyllä mä koitan kauheasti lapsilleni opettaa sitä, että on rohkeutta olla erilainen ja ei tarvitse tehdä sitä samaa mitä kaveritkin, että voi just olla tosi vahva siinä, että puolustaa heikompaa tai jättää tekemät niitä typeryyksiä sen takia, että muutkin tekee.